Tervehdys ja tervetuloa taas Vilin vastaanotolle. Tänään on ihan Operation Heat grindausta, mutta katsotaan miten meidän käy. Tästä voi tulla lyhytkin video, toivottavasti ei tule liian lyhyttä. Ajatus on nyt sitten vielä ton Heat Operation Heatin grindausta, niin huomaa, että Leopard 2A 19 900 jäljellä. Vain ja ainoastaan enää. Ja sain tällaisen plus 500% modification boosteri. Joten pistettiin se päälle. Sehän tiedetään, jos joku ei vielä niin kuin ole sitä huomannut tai en ole sitä aikaisemmin ääneen sanonut, minkä mielestäni kyllä olen. Kaitsini löytää keinon, millä minä en pysty koskaan hyödyntämään tätä kyseistä 500 boosteria. Eli tässäkin Leopard A1A1L44, niin rewardi on nyt tämän boosterin kanssa 1808% research boosteri. Kyllä se pistää meidät semmoiseen matsiin, että oksa pois omenapuusta, ettei varmana pysytä hyödyntämään todellisuudessa boosterin määrää. Taas mitä se tähänkin, se antaa sen saman 1500. Okei. 1500. Pari lentokonetta, jos sillä ampuisi 1490. Saas nähdä, miten meidän käy. Kaikista paskin kartta siihen, että jotain voisi saada aikaiseksi. Advance to the Rhine. No, meni syteen tai saveen, niin saatte kuitenkin katsoa tämän ja teen tästä videon. Kun huomaatte, kuinka ketuiksi voi asiat mennä, jos nyt sitten menee ihan ketuiksi. Sitähän nyt mä veikkaan, että se tulee käymään niin, koska kysymys on Gaijin. Gaijin. Let's go. Kulje, kulje. Muu. Älä vaan tuu eteen. Amerikka, Englanti, Japani. Epäsuora P:lle. Kokeilin vaan ampua sinne, jos olisi sattunut, että se olisi jotain osunut vahingossa vaikka edes. Mutta ei. Se on varma, että kymppi suoraan ne kiertää tuolta. Tuolla on joku puistos. XM1. Takaako se ampu? Juhuu, se tuli sieltä kymppisuojalta. YKK-5. Ei jumala. Näittekö te 5 XM1? Tulossa A:lle. Nyt on kiire. Eikö siis C:llä? Mä kerryn heittää nyt päälle pommeja.
Toivottavasti niillä ei ole yhtään lentokoneita ilmassa. Siinähän ne tulee. Hittiä. Missä menee helikopteri? Tuolla on helikopteri. Mulla ei ole perä siitä. Beigelillä sitten vaan painaa niihin vähän hittiä, mutta en sen enempää. XM1 tappo ton tuolta. Hitto vähän, että mä haluan mennä tuohon. Mä haluan olla täälläkään, mutta mä haluan olla missään täällä. Aha. Bradley ampui se. Sissus saatana. Sit se Bradley tulee kohta täältä. Siinähän se on saatana. Eiku M163. Ilmatorjunta.
taas tammi. Sen jälkeen me saatais varmaan ei saadakaan. Sissus, miten se kerkisi tuo? Bradley oli tossa. Ei mitään mahda. Ei mitään ei mahda. Ei mahda mitään. Jumalauke. There's nothing I can do. Vaikka mä kerkisin C:lle, niin tilanne ei muutu miksikään. Aha, se katos se. Näittekö? Siinä oli videolla. Se katos se kyseinen laukaus. Enkä saanut Leopard A2A5. Kolme ground targettia. Kaksi capture zonea. Yksi assisti. Kolme ground targettia tuhottu. 14 747. Kyllä se osaa toi Kaijin. Gaijin. No, mutta tosiaan, jos haluatte saada hyvää matsia, niin älkää laittako noita wagereita, tai noita boostereita. Kato, kun ei osaa puhua. Jos haluatte hyvän pelin, älkää laittako boostereita. Ei mitään. Seuraavan kertaan taas se on moi.